Terve! Nyt on pesijallipakettipäivä. Minä tein muutama vuosi sitten tästä puunkuorimiskoneesta esittelyvideon ja viime syksynähän se tehtiin siitä vaihtokoneesta, kun sinne tuli vaihossa vanha kuori Juho. Videot ja nyt se sitten se firman pomo laittoi lippahatun ja tämmöisen päkitsin. Oli jämäkkä laatikko tarttuna ilmeisesti huutokaupasta. Ja nyt me ruvetaan kahtomaan, että mitä teillä on sisällä. Kypärätä ja roinaa ja siinähän se on lista. Väestönsuojan varustepakkaus, yritys- ja laitossuojelu kohteeseen pakkaus. Et siinä kun ruvetaan mättämään rojua lattialle. Suojanaamaria olisi siinä. Näyttää ihan hyvälaatuiselle kamppeelle. 09 päivätty. Oikein kunnon oranssit kypärät olisi. Talia Plast. Ja ensiapulaa. Sitten, siinähän on säteilymittari. Tarroja on nyt kommeita. Lataan oveen tämmöset. Neopreeni Woolblacki rukkasia. Näitähän on tietysti 4 kappaleet, kun 4 henkilön setti on kyseessä. Ja saetakkisettiä on kanssa tuommoista tyylikkää keltaista. Olisi nyt ollut oranssit nämäkin. Ja sitten tullaan jotta hienoa. Tämmöiset kryptoniittilamput. 70% kirkkaampaa mallia, mitä yleisesti ollaan totuttu. Nämä on kyllä oosomit. R20-patterit toimii näissä. Ja sitten tullaa tämmöstä kamaa. Professorin jodi. ...2013 on päivässä siinä männynä, mutta en tiedä männekö se tämä tavara miksikään, vaikka se on vähän yli-ikäistäkin. Radioaktiivisen jodin kilpirauhasvaikutusten ehkäisyy. Näitä 2 purkkia. Sitten pelastuspeite. Tämä taitaa olla se vanha tuttu avaruushuopa. Näitä, onko näitä 2 kappaletta täällä? Terttu suojalaseja.
Ja sitten tullut kryptoniittilamppuihin pattereita. Patterikki on 12 ollut sitä ennen parhaimmillaan. Mitäs ihmettä tää on? Mikä juttu tää on? Tämmösiä hihaan laitettavia hepeineitä, että voipi tuommoisen kolomion ukko olla sitten, kun tuon pannaan hihaa koristeeksi. Ja tämmösiä tuhveloita, mitähän nämä on? Ne on samanlaiset paketit. Aluderm. Pastekiller. Alumiinivaporiset non-sticking. En tiedä mikä tämä sitten liekkää. Onko tämä joku semmonen naahammallinen joku sidehomma? Tuo pitää melkein Googlella katsoa mikä on aludermi. Veikkaisin, että tämä on joku semmonen sidehommeli. Tämmöstä ihme liinaa on nyt kyseessä. Tämä näyttäisi, että siinä on... Mitäs tässä on? Joo. Joku juttu tääkin on tämmönen. Remeli. Jaa, kappas vai. Ulkona rupes aurinko paistamaan, kun noin kirkkaasti ikkunasta heijastaa. Siellä se... On ihan oikee aurinko. On likainen ikkuna mulla, kun tämä on vähän työ ja remonti alla tämä yläkerran huone tässä ollut. Tuolla näkyy erikois superlauto, mistä tullaan ehkä jossain vaiheessa Eräjorma mökki kakkosen rakennusta. Vai eipä siitä enempää. Batteria löytyy vielä. Mitä ihmettä? Tästä on nyysitty. Yhden patterin, joku lampun. No en mä tiedä. No. Oli miten oli. Micropur Classic. Turvallista juomavettä hopea ionien ansiosta. Siitä sopi tehtyä hopea vettä sitten. Jonkunlaista. Sitten on tämmösiä ihme strap-on-remmiä. Nämä on varmaan kypärän leukahihnat. 4 kappaletta on näitä. Sankko. Tämähän on niin vekkulisankko. Tällä voi kiljua humputte, kun on tuommoinen kahva pohjassa, niin se on äkkiä 1000 litroa ammennettu sitä. Väestönsuojassahan tullaan jano, kun siellä ollaan viikkokausia, niin siellä pitää kiljuvehkeet olla kanssa. Sittenpä olisi oikein kunnon lapio. Mikäs hökötys tämä? Tämä on varmaan sitten tämä VSS-paarit. Eikä se jäävi kiinni. Ja mikäs kirje tänne? Nyt se repesi. Voi helkkari. Ja Amtekki kirves oikein on lasikuitu varrella. Kokleksia pitää pitää, kun tällä kirveellä
hutkittaa. Ja oikein paperiin kierretty rautakanki. Onpas mukava tämmönen lyhyt rautakanki. Sitten on pari loottaa tälle. Työkaluja ja mysteeriboksi. Painava paketti tuossa. Katsotaanpas mikä lipetti se repesi äsken. Taittopaarin käyttöohjeet. Mikäs VSS se tämä on? Näyttäis ihan sammutusruiskulle. Ja entäs työkalut? No teillähän on ihan kunnon nikkarointivälineet, kun on paja, vasara, piikki, taltta ja plää plää plää, vaikka mitä vehettä. Voi jehna. Ja kun oikein tämä vanha ajan rasseli ja iso pussi. Tämä se on kunnon hyvää sittiä. Ja teippiä. Ja kantovaate. Ilmeisesti tällä kannetaan jotain. Yksi narusseen kiikku narua siinä. Rauta sahaa. Universaali pistosaha. Tämä omasella hammastuksella. Jytäkät sivuleikkurit. Eiku mikä tämä on? Pulttisaksithan nämä on, eikä sivuleikkurit. Mennäisinpä hupaattoon. Kenttälapio. Work it taltta. Eiku mikä? Tämä on tuommoinen terävä piikki. Mikäs tämä onkaan nimeltään? Tämä taitaa olla piikki taltta 300 mm. Tuolla on sitten katkaisutaltta. Naoloja on pussitolo, kun voipi nikkaroja jotain siellä väestön suojassa. Pajaa töitä pystyy tekemään. Ihan tolokun tuntune. Kilikutin. Lasikuituvartinen. Timpurin vasara. Tämä on vissiin se veistokirves. Meisseleitä on ristipäätä ja tasapäistä. Ja tolokku jakaari siellä on kansa. Merkki taitaa olla heavy duty. Rautasahan teriä. Ja nämä on ne sivuleikkurit, vai onko nämä linjapihit? Ja kaikista keräilypuukoista arvostetuin. Jos vaan saatais yhden otteella se näkyviin. Tämä on kyllä erikoisjoukkojen puukko, kun ei ole merkkiä eikä mallia siinä. Ja
Easywork sorkkarauta. Melko tolokkupaketti roipetta. Kyllähän näillä jonkunlaista suojan kyhäästä tekisi. Majan rakennustarpeet on kyllä. Ja ihmetyttää, että mihinkähän minä näihin kaikkiin roippeihin kanssa jouvun. Ensiapulaukkua ja lamppuja ja kaasunaamaria ja tuota säteilymittaria, niin niitä me varmaan katsotaan vähän tarkemmin tuossa. Minä nämä muut varusteet humputan nyt takaisin tuon loottaan. Tuossa on nyt nuo taittopaarit avattuna. Se on tämmöistä jämäkän tuntusta pressukankaan tyylistä. Ja remmit on pikalukolla, millä saadaan potilas kiinni. Kaikin puolin taiteltava sarana hässäkkä. Ei siinä kun vain vinksaatetaan nämä vipuset nuin ja näin, niin se saadaan polettua taas kassaan. Tuosta sitten käännetään linkkuun. Joo, tuo remmi lähti purkaa tummaan. Se pitäisi polttaa sytkärillä nämä, että ne ei lähde purkautumaan. Nämä punaiset remmit, näissä on tuommoiset silimukat päissä, niin nämä on varmaan tuon taittopaarien kantohihnat, että sopi olokapialta tai niskan takkoa kantoapua siihen. On tämä kyllä hyvä lamppu ja kirkas ja patteritti pellaavat niinku uudet. Sitten olisi ensiapulaukku vuorossa. Vilkastaanpa mitä on sisällä. Siellä on tämmöisiä rullia ja isokokoisia läppyjä, löttösiä, lättysiä. Eli siellä on haavasitteitä isoja ja pieniä ja joustosidettä ja kolmioliinaa. Tuossa ja tuota näyttäisi olevan kumirukkasia ja laastaria ja turvaleikkuria ja säppineulaa. Ja 10x20 cm. Tuommoinen lipetti. Mm.
No, enpä minä tästä osaa paljon tämän kummempaa sanoa. Tuommoinen muovielmukelmu on tuolla. Se on varmaan tuo suojapeite. 160 kertoo 200. Tuossa, näissä ei näköjään ole pakettia, että nämä on johon niin isompaan probleemoon tarkoitettu ja nämä rätit. Isompaan käärimisseen. Minun mielestä niitä rullalla olevia sitteitä saisi olla enempi. Tai niitä ainakin minä itse yleensä, kun joku pienempi juttu tullut, niin olen pyöritellyt omiin pikkukätöisiin. Vaan kaipa sitä näillä pärjää, kun ne on tämmöiset setit tähän laittaneet. Sittenpä olisi kuasunuomari. Sinetti teippi on paikallaan siellä, kun mä ties. Mitenkä tämä avaa? Monen värinen suodatin. Nuo värithän ne kertoo sen, että minkä tason suodatin siinä on kyseessä, vaan minä nyt en muista lukkoa. Ja varmaan teillä lukkoa jossain. Tuossa ne taittaa olla. Huippuhyvän näköinen maski on kyllä. Tämmösen jos kaapasta hakkoo, niin siinä sopi piste. Ohuvia vitosia, iso nipu. Jos uutena tämmösen kaasunaamari ostaa. Kyllä. Huomattavasti tiiviimmän tuntune maski tämä on kuin se vanha harmaa armeijan 61, mitä oli joskus sotaväessä käytössä ja kokeilussa. Tuo iso näyttö on tässä. Hyvä olonen maski on siinä. Sitten jäi vielä mittarin kahtuminen.
GGM1500 turvasäteilymittari. Ja batteri on mukana. Tosin taitaa olla vähän tämmönen vintage tämä batterikki, kun 2013 on siinä aika loppu. Saattaahan sitä vielä olla poveria. Siellähän on niin jonkunlaista ohjetta. Kalibrointitodistus ja 2009 on päiväsi. Tuhat mikrosieverttiä tunnissa, kun se tarkoittaa tuo. Mun pitää panna nasse päähän ja jousta kellarille. Mitäs sitä olisi kotioloissa semmoista, mitä voitaisiin tällä mitata? Tuossa palohälyttimessähän on se säteilyn merkki ja siinähän on jotain säteilevää juttua sisällä, mutta sekin näytti Stukin nettisivujen mukaan, siellä sanottiin, että se niin vähän säteilee, että se ei sen oman metallikuoren läpi tule se, ja niitä ei pelastuslaitoksen mittarilla sen jutun mukaan saa mitattua. Mutta nyt se tässä joku päivä katsotaan, kunhan minä tähän vähän kerkeen syventyä, että näkeekö väestönsuojan mittarilla lukemia. Tämän esitelmän teille tarjosi kuorimakone.fi. Jatketaanpa näistä sitten, kunhan keksitään jotain mitattavuus.